Nyt kyllä jännittää, koska mä oon menossa kasvojen verisuonilaaserointiin. Mä kävin Nordic Shaping klinikalla Espoossa ihoanalyysissä, jossa sukellettiin ihon pintaa syvemmälle ja nähdään verisuoniston tila sekä ihon kunto. Kuten mun kasvoista näkee, pienet pintaverisuonet on pysyvästi laajentuneet ja tästä syystä mun kasvoilla esiintyy rajua punoitusta. Sairaanhoitaja Kati Heikkinen suositteli kasvojen verisuonilaaserointia ja sehän me lähdettiin tekemään. Ensin otettiin ennenkuvia kasvoista, jotta voidaan verrata tuloksia myöhemmin. Hoito alkoi kasvojen puhdistamisella, jonka jälkeen laitettiin silmäsuojat silmille sekä viilentävää geeliä kasvoille. Mikä on verisuonilaaserhoito? Verisuonilaaserhoito on tehokas ja hellävarainen tapa hoitaa kasvojen punoitusta, pintaverisuonia, kouperosaa ja ihon yleistä punakkuutta. Nordic Shapeilla on käytössä huipputeknologiaa, joka hyödyntää laaserin tarkkaa valoa kohdistettuna suoraan verisuoniin. Valon energia imeytyy verisuonen hemoglobiiniin, mikä saa suonen lämpenemään ja sulkeutumaan. Sulkeutunut suoni poistuu luonnollisesti elimistön aineenvaihdunnan kautta. Verisuonilaaserhoito ei sattunut, mutta tuntui ihan kuin joku olisi jatkuvasti nipistellyt ihoa, mutta se meni aina sekunneissa ohi. Hoidon jälkeen Kati laittoi rauhoittavan kangasnaamion mun kasvoille sekä pidin 10 minuutin ajan X-Kyroi kylmähoitonaamio, joka puhaltaa kylmää ilmaa poistaen turvoitusta sekä viileäntäen kasvoja. Lopuksi varattiin Katin kanssa jo seuraavaa aikaa ja katsottiin sopivia tuotteita mulle. Pistä mun tiliseurantaa, jos sä haluat nähdä verisuonilaaserhoidon tulokset.